mies Pena. Pena oli pitkä ja hänellä oli siniset silmät. Eräänä aurinkoisena päivänä Pena sai hälytyksen maatilalta. Pena ajoi punaisella autolla maatilalle. Maatilalla pelto oli syttynyt palamaan. Pena sammutti peltoa hienolla latkulla. Yhtäkkiä veden tulo loppui. Pena oli käyttänyt kaiken veden. Pelto oli vielä tulessa. Sitten Penan kaveri palomies Sami tuli. Sami oli hyötyä kaveri. Sami oli lyhyt ja pieni. Yhdessä he sammuttivat tulipalon edellä, minkä Sami oli tuonut. Maatilan omistaja kiitti Penaa ja Samia. Sitten Pena ja Sami lähtivät takaisin paloasemalle. Paloasemalla he juhlivat tekoaan. Vähän ajan kuluttua tuli toinen hälytys. Hälytys tuli koulusta. Koulun kellosta oli lentänyt kipinöitä maahan. Siitä syttyi tulipalo. Kaikki oppilaat ehtivät onneksi ulos. Vain yksi oli jäänyt sisälle. Kun Pena ja Sami olivat päässeet koululle, niin he menivät tikkaita pitkin katolle. Pena ja Sami sahosivat kattoon reiän. Heillä oli onneksi pieni köysi. Köyden avulla Pena ja Sami pääsivät sisään. Oppilas itki kauhusta. Pena ja Sami rauhoittelivat oppilasta. Oppilas rauhoittui. Pena ohjasi oppilaan varatietä ulos. Sillä välin Sami alkoi sammuttaa paloa. Oppilas pelastui. Oppilas kiitti Penaa ja Samia suuresti ja sanoi olevan kunnossa. Pena ja Sami olivat uupuneita. He olivat sammuttaneet 2 paloa samana päivänä. Illalla he pitivät pienet juhlat sammutusten kunniaksi. He pyysivät sinne paljon kavereita. Siihen loppui Penan työpäivä.